Yllisyys, joka on avainsana tähän kulttuurin vaikutukseen. Siis uskokaa tai olkaa uskomatta, mutta kulttuuriharrastuksissa kiertäminen, tämmöisessäkin tilaisuudessa käyminen ja käymiset ja museoissa kiertäminen, kulttuurin tekeminen, monet tällaiset asiat ovat vähintään yhtä arvokkaita ja tehokkaita terveyttä ylläpitämisessä kuin liikunta tai ravitsemus. Ja sitä on erittäin vaikea ollut saada Suomen kansalle selväksi. Olen käynyt puhumassa parlamentissa ja vaikka missä näistä asioista, mutta ei tahdo niin kuin oikein irrota tämä asia, vaikka se on myös taloudeksi muutettavissa, terveystaloustieteellisesti osoitettavissa. Itse yhdyn totta kai tuohon Jorman puheenvuoroon, että ei kaikkien tarvitse olla taiteilijoita, eikä taiteen eikä kulttuurin tule tuottaa talousetua ja arvoa, vaan sillä on arvo itsessään. Meillä on, niin kuin, anteeksi, meillä on kaikkialla tämä tämmöinen tuottavuuden vaatimus, joka että, ikään kuin asioilla olisi niin kuin itsenään arvoa. Että me mietitään vaan sitä, että teatteri on arvokasta silloin, jos se tuottaa vaikka lähiravintoloille asiakkaita. Ja tällä tavalla, että tiede on arvokasta vasta silloin, jos siitä puhutaan. Ja tällä tavalla, että ei saa niin kuin, se vääristää. Ja jos me mennään niin kuin tämän tyyppistä arvomaailmaa kohtaan, niin mehän siirrytään barbaariseen maailmaan. Hei, nyt olisi hieno kuulla Saaralta ja myös Jormalta, vaikka lähdetään siitä, että te ette ole hyvinvointiyrittäjiä, mutta varmaan tuolla, kun olette esiintyneet, olleet mukana, niin tulee ihan konkreettisia esimerkkejä siitä, mitä se teidän esityksenne, teidän taiteenne, millaisia vaikutuksia siitä on ollut ihmisiin? Tuleeko mieleen mitään hyvää tarinaa, hyvää esimerkkiä? No tietenkin se on oikeastaan se paras juttu, miksi tätä ammattia edes tekee, on kuitenkin se, että haluaa tuoda ihmisille hyvää oloa, haluaa inspiroida. Ja se palaute, mitä saa, niin se on tietenkin se syy, miksi oikeasti jaksaa tehdä tätä juttuja. Itse koen, että olen kuitenkin sille palveluammatissa, että haluan tehdä paremman paikan tästä maailmasta. Ja itse, kun palataan vielä tuohon yhteisöllisyyteen, niin varsinkin viime syksynä, kun tein tuota X-Factoria, joka viikko aina tuli uusi show, niin se oli ehkä yleisin semmoinen, mikä mua kosketti, se palaute siitä, että yhtäkkiä joku perhe olikin saanut yhteisen jutun siitä, että he joka viikonloppuun kokoontui katsomaan sitä showta ja se jopa oli pelastanut joitain avioliittoja, että ihmiset oli löytänyt toisensa uudelleen sillä, että heillä oli ollut joka viikko joku juttu, mitä he teki yhdessä, että kannusti mua ja kattoi ja sai fiiliksiä siitä niin kuin musiikista. Ja se on ihan uskomatonta, että semmoista palautetta saa ja se on niin tärkeää. Se on fantastinen tunne silloin, kun aistii sen tai saa yleisöltä sen palautteen, että yleisö on saanut siitä jonkunlaisesta niin kuin henkistä mielihyvää esityksestä tai mitä on nyt sitten nähnytkin, henkistä mielihyvää, tai sitten se esitys on jollakin tavalla ajanut ihmisen uuteen ajatusprosessiin, tai se on synnyttänyt hänessä niin kuin suuren tunnetilan. Ja jos tämän aistii taiteilijana, niin silloin tietää, että täyttää tehtävänsä. Mutta mulle tulee mieleen ihan toisenlainen story, ei omakohtainen, vaan sillä tavalla, että miten niin kuin taide voi muuttaa jonkun ihmisen elämän kulkua. Muutama vuosi sitten Kuopio Tanssi ja Soi-festivaalilla vieraili brasilialainen katutanssiryhmä, jonka kaikki tanssijat olivat lähtöisin kadulta. Ja heidän tematiikkansa, tietysti esityksen tematiikka, nimenomaan käsitteli kadulla asuvien ihmisten teemoja, prostituutiota, huumeita ja kaikkea näin. Ja kun he olivat kaikki sieltä kadulta lähtöisin ja löytäneet tiensä maailman festivaaleille, niin sitten yksi toimittaja siinä hyvin ironisesti kysyi, että no uskotko todella, että tanssi voi muuttaa maailman? Niin tämä ryhmän johtaja vastasi, että se muutti minun maailmani. Lisäkysymyksiä ei tullut. Aivan
aivan varmasti juurikin näin. Markku, jos tutkitaan, sinä tutkit ihmisten, olet neurologi, niin näkyykö, jos on oikeasti vielä palaa tähän oikeastaan ensimmäiseen kysymykseen, näkyykö se tuolla meidän aivojen jossain sähkökäyrillä vai mitä nämä on, että jos tulee, niin sellaisena niin kuin positiivisena juttuina? Siitä on varmaan ihan siis oikeasti tieteellistä näyttöä. Kyllä siitä on, mutta siis onko se positiivista tai negatiivista tai mikä tämän tunnevaraus tai laatuvaraus sille annetaan, sitä on vaikea sanoa, mutta muutokset kyllä pystytään nykyisin osoittamaan aika suvereenisti. Tekniikat riittää siihen ja ihan normaaleilla terveillä ihmisillä voidaan suorittaa jo aika paljon tämmöisiä tutkimuksia, mutta eihän aivotutkimus pysty kertomaan tästä tunnetiloista eikä siitä, mitä nämä ihmiset kulloinkin aistivat ja mikä se varsinainen todellinen inhimillinen reaktio siellä on. Ne on edelleenkin hiukan eri asioita. Toisin sanoen, ei tämmöistä aistinautintoa, tunnetilaa, sanotaan me vaikka hyvän Ootisen Jorman tanssiesityksen aiheuttamaa tilaa, ei sitä voida osoittaa kemiallisina molekyyleinä. Se on aika lailla vaikeaa, mutta hyvin paljon tiedetään siitä, mitä aivoissa samanaikaisesti tapahtuu. Nyt mä annan teille jokaiselle sen kuuluisan haltian taikasauvan. Jos pitää suomalaista kulttuurielämää, liittyykö se sitten kulttuurin vientiin, saataisiin lisää sitä hyvää, vaikka edelleen sanon, ette ole niitä hyvinvointiyrittäjiä. Kyllä te toisaalta vähän ootte. Niin mitä muuttaisitte Suomessa? Miten saataisiin kulttuuri kukoistamaan entistä paremmin? Raha on tietysti yksi juttu, niin kuin täällä aiemmassa keskustelussa sanottiin, lisää rahaa taiteilijoille, kulttuuriin. No, mulla tulee tästä äkkiä vielä yksi esimerkki mieleen. Kun te sanotte, että kaikki ei ole taiteilijoita eikä tarvitse olla, niin mä jotenkin itse haluaisin korostaa sitä, että kaikki ihmiset on kuitenkin lähtökohtaisesti luovia. Kaikilla on se luovuus niiden sisällä ja kun ne lapsena syntyy, ne leikkii ja ne koko ajan keksii kaikkea juttua. Niillä on hauskaa ja niillä on hirveä flow, kun ne leikkii. Sitten kun ne menee kouluun ja laitetaan pulpetin taakse, niin vähitellen se juttu jää ja ei muista sitä omaa luovuutta. Luovuus on kuitenkin se, mikä on sitä meidän sydäntä ja meidän sieluun niin kuin lähimpänä. Se on se meidän niin kuin ydinjuttu. Ja kun mä tutustun mun puolisoon, niin Merjana sanoi, että mä en ole sitten yhtään luova. Mä en ole sitten yhtään luova. Mä että kuule, mitä ihmettä sä edes höpötät? Et sä oot niin luova. Sulla on koko ajan ideoita. Sä ääntelet ja hassuttelet. Ja se on niin luova aurinkopallo, koko ihminen. Ja musta se on niin jotenkin surullista, että ihminen voi kasvaa ja käydä koko koululaitoksen läpi ja tulla sieltä ulos semmoisena, että mä en ole sitten yhtään luova. Et miten surullista se on. Ja sit heti kun mä rupesin pointtaamaan, että hei, tuo on luovaa, tuo on luovaa, tuo on luovaa, niin kun näkee, miten se ihminen niin vapautuu, että ai jaa, että mä voinkin vitsi, vau, musta on näin paljon ideoita, mä pystyn oikeasti käyttämään niitä, mä voinkin olla luova, mä voinkin vaikka alkaa maalaamaan ja yhtäkkiä se uskaltaakin tehdä kaikkia juttuja. Ja mun mielestä se on se juttu, että taide ei ole pelkästään sitä, että joku on hyvä laulaja tai näyttelijä tai tanssija, vaan just se, että luovuus on avain menestykseen, että sit kun sä tajuat, että sä oot luova, niin sä pystyt tehdä mitä vaan. Ja se on se, mitä mun mielestä tarvitaan sinne kouluun, sitä, että ne opettajat inspiroi ja auttaa niitä lapsia löytää sen niiden luovuuden, koska sieltä se lähtee se kaikki. Eli lisää luovuutta kouluihin. Kyllä. Loistava. Sitten annetaan Markulle seuraava ja Jormalle viimeinen sana. Mä jatkan tuosta vähän taaksepäin. Lisää luovuutta varhaislapsuuteen. Kasvattakaa te suomalaiset lapsenne vähän paremmin. Heistä voisi tulla luovempia. Erittäin hyvä tämäkin. Nyt Jormalle annetaan. Tähän, ettei tämä ole mikään huulenheittojuttu, vaan tästä on ihan selvää todellista tieteellistä näyttöä, että me olemme hiukan tässä takamatkalla edelleenkin. Vanha klassikko kysymykseni. Kuinka moni teistä on saanut lapsena selkäänsä? Puheenjohtaja toteaa, että melkein 80%. Keskuudessamme on kuitenkin ryhmä ihmisiä. He ovat ruotsinkielisiä, suomenruotsalaisia.
Heitä on hakattu vain 15%, ja he ovat ihan kiistattomasti pitkäikäisempiä kuin me, ainakin me savolaiset ja karjalaiset ja kainuulaiset. Hyvä Markku, hyvä puheenvuoro. Ja nyt viimeisenä taikasauvaa heiluttaa Jorma Uotinen. Taikasauvasta en tiedä, mutta olkoon se kulttuuri, jota etsimme. Virtsan ja liian tuoksuinen, epäpuhdas kuin ihmisruumis, häpeällisiä asentoja ja epäilyksiä, väitteitä, rasituksia, valtameren pauhu, seksuaalinen himo, oppeja, poliittisia julistuksia.